Morjesta, morjes! Tervetuloa takaisin tänne mökin terassille 10 vuoden jälkeen. Tasan tänään 13.8.2006, eli 10 vuotta sitten, tällä terassilla kuvattiin Laila Räikä ja kumppaneiden kanssa juhlajätkien juhannusjakso. Tämä legendaarinen juhannusjakso oli ensimmäinen juhlisjakso, joka julkaistiin silloin. Sitä pidettiin se koeyleisön näytöksiä oikein ja oli chillin syöntikisaa ja vaikka mitä, you name it. Ja hauskaa oli, kuuma oli, työtä oli aika paljon. Ja sitten on aika pitkä aika. 10 vuodessa me ollaan tehty muun muassa Skifi-trilogia ja kaiken näköisiä pikkutestejä ja musavideoita ja aika paljon töitä ja kasvateltu perheitäkin, just. Mutta leffat kuitenkin on edelleen elossa. Tässä video on kuvaamassa nyt uuteen konseptiin perustuvaa juttua. Olette ehkä huomannut, että meillä on vähän sekalaisia Facebook-päivityksiä tullut. On länkkeriä, on kommandovilmiä ja katsotaan, mitä kaikkea muuta me keksitään. Ja voidaan sanoa, että ehkä jos ei ihan tämän vuoden puolella, niin kyllä ensi vuoden alkupuolella varmaan jo jotain pistetään pihalle, niin päästään sitten ihailemaan. Ja se, miksi te katsotte tätä nyt niin kuin 3D-muodossa, on tämmöinen meikäläisen kesälomaprojekti. Mä oon Raspberry Pi-tietokoneesta rakentanut sen stereokameran ja mun mielestä se on aika siistiä. Mutta me ollaan kyllä tässä videossa oltu aika lailla kaikki samaa mieltä, että elokuvissa tämä 3D on ihan pelkkää paskaa. Koska sitä ei hyväksi käytä. Ja ystäväni Villen, eli ohjaajamme, tämän herra taiteilija, taiteellisen johtajan pyynnöstä tein nyt pienen 3D-gimikin tähän, että käyttäisivät tätä 3D:tä hyödyksi. Joten here we go! Tää on Ville sulle nää kuvat. Niin. Ja siis jatketaanko vielä? Ei jatketa enää. Ei muuta kuin hei, pysytään kanavalla. Jatketaan kesästä nauttia.